tosiaan voi mainita näitä vanhoja totuuksia, että orkesteri on tuplattu kooltaan. Nyt se on siis todella 2 kertaa suurempi kuin aikaisemmin. Meidän entiset nuoret ovat siirtyneet näyttelemään isätehtäviä. Ja nyt meillä on uudet nuoret täällä. Ja sitten muista vierailijoista mainittakoon Rissasen Raino, joka alkaa olla jo vähän niin kuin kuulua kalustoon. Mutta sitten meillä on vieraileva ohjaaja Tampereelta, tarkkaan ottaen Lemmäälästä. No, ei ole mitään tekemistä Tampereen kanssa. Niin, mutta Murre on tää sama. Niin, puhutaan samaa kieltä. Niin. Elikkä Hessu saa kertoa tästä fantastiksesta jotakin. Hiukka ja sitten otetaan kahvia ja jakaannutaan pieniin ryhmiin. Ja... Niin. Saatte haastatella lähinnä tietysti näitä tekijöitä. Niin, ei voi. Niin, ja sitten noista vierailijoista siis niin pitää siis Mertsi, mä vaan blokkaan teet sillä lailla, että Mertsi nouseksaan ylös, kun kaikki näkee, kun kaikki, niin Mertsi opiskelee tuolla Turussa, Turun ammattikorkeakoulun kulttuurilinjalla. Menikö oikein? Joo. Joo, aloitti tänä syksynä siellä ja niin Mertsi vierailee tässä näytelmässä mukana sieltä Turusta. Ja niin sittenhän Matti on uusi, joka on uusi kasvu, nouseksä Matti ylös, joka on tullut uutena niin tänä syksynä tänne. Sen verran, ja sitten mun loput onkin näitä vanhoja konkareita, jotka kaikki tulee. Fantastiks on siis 60 tehty musikaali 8 näyttelijälle, pianolle ja harpulle. Meillä on Perttu sovittanut niin, että siinä nyt on 2 tuommoista sähköistä soitinta, joista toinen on pianoja. Ja sitten sen lisäksi on rummut joissakin biiseissä, jota meidän tämä toinen näyttelijä Matti soittaa rumpuja. Ja sitten siellä on trumpettia ja kuilua ja semmoista. Se on 60 tehty Jenkeissä ja kertaheitolaulus hyvin suuri menestys. Sitä on näytelty Jenkeissä jo pelkästään yli 800 teatterissa. 63 vuonna tämän näytelmän ensi ilta on ollut Suomessa Tampereen teatterissa. Ja niin sen jälkeen se on kiertänyt varmaan kaikki Suomen teatterit niin, että on Suomen 4. näytellyin musikaali. Yllättäen. Koska suurin osa kaikista kansasta niin ei tiedä Fantastiksesta yhtään mitään ja siitä huolimatta sitä on näytetty. Mutta sitä näytettiin niin paljon silloin 60-70-luvulla. Tämä on mennyt Raumalla, tuossa Rauman linnassa vuonna 70 tämä sama musikaali. Niin se on varmaan sitten hautautunut ja unohtunut 80-luvulla kokonaan tyystin, että tätä ei ole näytetty missään eikä nyt 90-luvullakaan. Ja Tommi tämän niin kuin löysi ja kaivoi yhtenä mahdollisuutena tehdä tänne. Ja sitten kun mä olin lukenut sitä 20 sivua, niin mä ajattelin, että ei missään tapauksessa ei tätä voi tehdä, että tää on niin kuin huonosti kirjoitettu Romeo ja Julia. Mä en ollut kuullut musiikkia siihen mennessä. Sitten kun mä olin lukenut puoleen väliin tämän näytelmän, niin mä olin sitä mieltä, että tämä on pakko tehdä. Tämähän on ehdottomasti tehtävä. Ja tämä etenee niin kuin niin, että tässä on alkuasetelma on hyvin perinteinen Romeo ja Julia-asetelma. Ja muurikin on välissä. Ja niin sitten sen jälkeen se lähtee vyöryyn eteenpäin niin, että se on kun katsoisi jotain dekkaria. Että siellä tulee niitä käänteitä, se lyökin niin kuin kasvoille, siellä se muuttuu se tilanne aina niin kuin uudelleen ja uudelleen niin kuin dekkarissa, että murhaaja vaihtuu koko ajan. Ja sitä kautta tästä tulee semmoinen näytelmä, musikaali, että se ihan oikeasti naurattaa ja aivan oikeasti itkettää. Ja se tekee niin kuin rehellisesti nämä 2 asiaa, tämä tarina. Ja sitä kautta mä ymmärrän, minkä takia siitä on tullut niin suosittu ympäri maapalloa. Koska sillä on kosketuspintaa niin paljon. Tuo musiikkihan on siis äärimmäisen kaunis, hieno, nerokas. Nerokas sävellys, siihen on lyöty semmoset niin kuin
totuusasiat, jotka koskettaa väistämättä kaikkia ihmisiä. Rakkaus on tietysti se toinen teema, niin musikaaleissa aina pitää olla. Ja sitten toinen on semmoinen, joka väistämättä koskettaa jokaista, joka vanhenee. Ja kaikkihan meistä niin tekee. Niin semmoinen kasvaminen. Että se iso ajatus on jossain semmoisessa, että minkä takia pitää aina kuolla, kun syntyäkseen uutta. Minkä takia niin kun pitää jotain kuolettaa itsestään, vaikka koko ajan vanhenee ja kasvaa? Fantastics on musikaali, joka on kirjoitettu 1960 Amerikoissa. Tom Jonesin käsialaa on tekstiä ja Harvey Smithin musiikki. Siitä tuli heti silloin 60 erittäin suuri suksee Amerikoissa ja sitä on siellä nyt näytelty 800 eri teatterissa. 63 vuonna tästä oli kantaesitys Suomessa Tampereen teatterissa ja Raumallakin tämä meni vuonna 70 tuossa Raumanlinnassa. Ja tämä on niin kuin neljänneksi esitetyin musikaali Suomessa. Eli siis aika paljon katsottu ja ollut hyvin suosittu ympäri maapallon. Sitten jostain syystä tämä on jäänyt unholaan Suomessa tuossa 70-luvun jälkeen. 80-luvulla ei ole näytelty ollenkaan eikä 90-luvulla missään tätä. Tämä jostain syystä niin kuin kului puhki varmaan silloin, kun tätä esitettiin niin paljon. Ja nyt sitten Tommin kanssa löydettiin tämä tänne Raumalle. Tämä on ehdottomasti tämä on hyvin koskettava. Vaikuttava. Tässä on hieno musiikki kaikkinensa. Ihana rakkaustarina. Ja sitten taas toisaalta hyvin semmoisia syvällisiä asioita siitä, että vanhenemisesta ja että aina kun vanhenee, niin joutuu menettää jotain. Jotain kuolee. Jotain kuolee samalla kun oppii lisää elämästä. Joutuu menettää jotain. Se on nuori pari, joka on niillä on hyvin niin kuin toiverikas ja ihanat suunnitelmat tulevaisuudesta ja ne on hyvinkin niin kuin naivit ja hyvinkin ei totuuden niin kuin kanssa missään tekemisissä. Nämä niiden tulevaisuuden haaveet. Niin kuin haaveita tietysti kaikilla ihmisillä on. Ja sitten ne karisee tässä matkan aikana sekä tämän nuoren pojan että nuoren tytön. Ja se on niin kuin kova, se on kipeätä. Totta kai se tekee kipeätä kaikki kasvaminen ja huomata, että haaveista ei tukkaan totta. Sitten tässä on kuitenkin onnellinen loppu. Onnellinen, kaunis. Sanotaan, että tämä on hyvin kaunis loppu. Tätä on ollut aika hieno tehdä täällä Raumalla kyllä tämän porukan kanssa. Että mä oon viihtynyt kyllä tuossa ohjauspuolella erittäin hyvin. Joka ilta niin kun tämä juttu antaa mulle jotain uutta lisää, uutta ajateltavaa elämästä yleensä ottaen. Sitten tässä on kaksi, tämä naurattaa. Tämä on tosi hauska. Ihan oikeasti mua naurattaa tämä juttu. Ja sitten ihan oikeasti mua itkettää jotkut kohtaukset. Se on musta niin kun on se näytelmä tai musikaali tai mikä tahansa tarina. Niin jos se vaikuttaa mun tunteisiin, niin silloin se on lunastanut paikkansa ja silloin se on ihan oikein, että sitä esitetään ihmisille. Semmonen on Fantastics. Se on vaan jotenkin kokemus, joka pitää vaan kokea. Tää pitää niinku kokea, nähdä, kuulla. Erittäin hieno musiikki. Tosi upeita laulajia täällä tässä ryhmässä. Ihan huippuluokan, että toi Salmelan Merja, joka opiskelee Turussa tuolla ammattikorkeakoulussa ja nyt tällä uudella musiikkiteatterilinjalla, joka tänä syksynä aloitti ja hän on vierailee tässä, niin se on kyllä aikamoinen lahjakkuus. Ja sitten tämä Rauman oma henkilökunta, joka on niin kuin erittäin niin kuin kunnioitettavalla tavalla motivoituneita tähän työhönsä. Sitä on ollut ilo katsoa. Se on hienoa. Kaikkinensa.
ei tässä mitään oikeastaan fantastiksista muuta. Se vaan pitää kokea ja nähdä. Mistä muusta mun piti puhua? Muuten mun elämäntilanteeni on siis sillä, että mä asun tuolla Lempäälässä ja oon freelancer-näyttelijänä. Mutta todellisuudessa mä oon kyllä nyt tehnyt näitä ohjaustöitä nyt viimeisten vuosien aikana enemmän ja enemmän koko ajan. Että viime talvena tein sen Virkomusikaalin, nuorisomusikaalin Tampereen teatterissa ja sitten sen jälkeen oon ohjannut noita harrastajateattereita. Kuopion kaupungin teatteriin tehnyt ja sitten nyt täällä ja on suunnitelmissakin jatkossakin tehdä jonkin verran noita ohjaushommia. Sitten telkkarille on tulossa nyt kahdessa jutussa mukana nyt syksyllä, kuvataan Tuve Idströmin kirjoittamaa semmoista tunnin mittaista TV-näytelmää, joka kertoo äidistä, jolla on monta lasta ja kaikilla lapsilla on eri isä. Lampela Jarmo ohjaa sen ja sitten Lampela Jarmo ohjaa keväällä semmoista pitempää sarjaa, kuusosainen sarja, dekkarisarja, jota kuvataan tuolla Keski-Suomessa. Sen kuvaukset alkaa maaliskuussa ja jatkuu sitten ensi vuoden syksyyn saakka. Muita tulevaisuuden suunnitelmia lähinnä varmasti on jossain näytelmässä mukana Tampereella ensi talvena. Mutta saa nähdä nyt, miten tulevaisuus tuo tullessa. Ei yhtään varmaa sellainen. On niin kuin freelancerilla tämä elämä niin kuin on tämmöistä, että katsotaan, miten tulevan pitää. Joka tapauksessa musikaaleja on äärimmäisen nasta tehdä ja musiikin kanssa yleensäkin olla tekemisissä. Se on niin kuin mua lähellä itseäni tietysti, kun on soittanut ja soittaa. Ja sitten on niin monta vuotta käynyt keikoilla, niin ihan soittokeikoilla, niin se on nastaa. Ei se, semmoset tämmöset terveiset vaan. Ei muuta. Niin, siis itsestäni. Tampereelta tänne kulkeutunut Raumalle Heikki Paavilaisen mukana. Heikki pyysi, olin mukana Tampereen teatterin Virkomusikaalissa. Ja sitä ennen olen harrastanut teatteria ja nyt se tippui se mikki. Mitäs tälle nyt tehdään? Heikki, miten sinä saat tämän pysyä? Tätä on väsäys. Onko hyvä? Se taas tippuu. Niin, siis teatteria, tanssia, musiikkia harrastanut ja nyt sitten ammattilaisiksi tähtäämässä opiskelen Turun ammattikorkeakoulussa kulttuurin osastossa musiikkiteatterilinjalla. Fantastics on ihan hyvä prokkis. Tätä on ollut mukava tehdä ja haaste, ensimmäinen rooli, oikea rooli. Musiikki ei ole mitään ihan kaikista helppoa, vaativiakin juttuja. Tarina aika kiinnostava, sanotaan näin. Mm-hmm.